Moi! Nyt näkyy vähän paremmin. Ensimmäinen kunnon vähän kipsakampi pakkanen, pakkaspäivä tänään. Mennyt aamulla ulos ja oikein vähän niin kuin yllätyy, että hitto, onko täällä näin kylmä. Olihan siellä tuollainen kevyt talvitakki, paksu syystakki tai sitä väliltä oli päällä. Ja hitto kokkolossa kuule, kun mä kävin. Hitto tuntui, että jäätyy pysty. Ei saakeli kyllä noita. Tuli semmonen olo, että jätikö pääsee autoon ja lämmöt vain täysille. Jolle kanssa. Että en tiedä. Pakkanen on. Ootappa nyt. Mitä? Kruunupyysä näyttää -4 ja Kokkolassa oli -10 tai jotain. Ootappa, katsotaanpa tuolta. Eikö Kaustinen? Eikö -14? No niin, nyt oli oikea. Niin -14 täällä nyt on. Tuntuu kuin -21. Ei himettä, vaan viileä. En ihmettele yhtään. Niin mä kävin tuossa Kokkolan kuvatiimissä. Se on Kokkolan kivijalka valokuvaus ja niinku valokuvausliike tuota Kokkolan kuvatiimi, se on niinku kivijalkakauppa ja kävin sieltä tätä hommaamassa tuohon kameraan, tai mä tilasin jo 2 viikkoa, mitähän siitä on, viikko, vähän päälle, niin semmoisen Gorilla Bot, eli semmoinen, missä voi taitella, tiedätkö, vaikka niinku oksempi, niinku näin. Niin semmoisen jalusta ja tänään mä hain sen ja sitten tuli vähän semmoinen lasten kasvoja ja tiedätkö semmoinen kylmä totuus tuli siinä, että kun siinä olisi kuulapäätä ei ollut kiinni, että oli vaan pelkä jalusta ilman kuulapäätä, että mä tarviin sen ja mä katsoin sitten eri nettisivuilta paljon semmoinen, jos niin ei mulla ole varaa ollenkaan. Ja sitten mä mietin, että en ollut vielä lähtenyt siis Kokkolasta pois. Pyörittiin siinä kaverin kanssa. Mut osan kato hius. Niin. Soitin Kokkolan kuvatiimiin uudestaan ja sitten kysyin sitä Tomia. Tomi on se mies, mikä mä teen paljon töitä. Yhteistyötä, niin kun kysyin sitten että eihän sulla vaan sattus olehan kuulapäitä tuohon mun jalustaan, niin sitä katsotaanpa vähän sen että sä sitä kattoja, niin yksi Manfrotto kuulapää oli ja se on just semmoinen tuohon sopiva ja mä ajattelin, no niin, selvä, laita sivu, niin mä tuohon. Meni hakemaan ja ostin sen. Niin. Sitten maksoin tuon, osittain vuodeksi maksoin tuon jalusta ja mä en kerran rahaa tässä. Ja käyn maksamassa loput. Ja sitten se on niin kokonaan mun. Niin sitten nyt on kuulapää tuossa, että helpottaa oikeasti huomattavasti käyttöä. Niin. Kuitenkin sinulta käytiin, kaksi kaveria kävi tuossa kaupassa Kokkolassa. Tai mäkin kävin kaupassa, ei siinä mitään, mutta kun hitto kuule, kun käveli, mä aloin hypun päähän, mutta tuntui, että mä jäädyn. Tuntui vähän siltä. Hitto kun oli komia kuule. Auringon nousi tuossa aamulla, kun lähin menee. Kyllä oli pirun komia auringon.
tarrappa oli, kun minulla kamera mukana, mutta kun oli autoja takaa, ja sitten yksi pelto tuota, missä oli peltoja siinä, niin tuota, pysähdyin siihen, niin totta kai se aurinkon nousu oli tuota, siellä metsän takana. Ja, no sitten kun lähdettiin Kokkolaan käymään, tuota, niin se oli jo mennyt ohi. Ei yhtään ärsytä. Ei yhtään. Ja yöllä oli tuota kuutamo, niin mä kokeilin tuota, minkä mä sain, otin vaihtokaupalla otin tuota tämän, näkyy tuon, eli Sigma 220-400 mm, niin tuo Apo, niin tuota vaihtokaupalla otin sen, ja tuota, mä en ole vielä katsonut tuota koneelta niistä kuvia, mutta tuota ihan hyvää olosia, mutta noita syväterävyyttä saisi vielä vähän jo harjoitella tuota. Niistä pitäisi noita vähän kuvia harjoitella, ottaa niitä syväteräviä kuvia, mutta muuten oli älyttömän hyvä objektiivi tuo oli. Ja niin. Ajelin vankata tuossa yöllä kotiin ja niin. Ajoin yhtä metsätietä, tai niin metsäautotietä, mikä menee niin Teerijärveen, tai semmoinen paikkakunta kuin Teerijärvi, niin Teerijärveltä meni tuota, tulee niin valtatie 13, niin se välinen metsätie, niin mä siinä, se ei ollut niin puoliksi aurattu, että oli niin kuin, tai ei se aurattu ollenkaan, että oli poljettu ja traktori sun muuten jälkeen oli, ja tuota, niin ajoin siinä, ja otin sitten sieltä kuvaa, ja hittu, oli noita, pirun mahtava kuu. Niin otin, kokeilin ottaa, mutta en ole nyt tosiaankaan niin kuin sanoin, että en ole katsonut koneella tuolla järkkärillä tuota, otettuja kuvia, pitäisi katsoa. Ja siitä se kuvaa puhelimeen ja puhelimella vähän tiedätkö niin kuin sommitella tai niin kuin, vähän niin kuin, tuota, lisätä terävyyttä. Onko se niin kuin täyteläisyyttä ja värejä vähän parantaa ja no, terävyyteen varmaan kuuluu se, että niin kuin saadaan nuo muodot ja muut esille paremmin kuvaansa. Niin, se pitää puhelimella vähän, kun mulla ei koneessa kato tuota, niitä kuvamuokkausohjelmia, millä onnistuisi ja ne jos haluaa ja enkä mä vissi oikein, niin kuin, tiedätkö, huonoa kuvamuokkaus ottaa koneelle, koska jos haluaa niin koneelle, niin no 95% ne on maksullisia, että kuukausi tai kertamaksu. Ja tuota, niissä saa niin kaikki mausit tehtyä, mutta niin en ole sitten hommannut, niin mä oon puhelimella kuvannut ja kuvannut, kun siis muokannut kuvia ja rummitellut ja tehnyt kuvamuokkauksia muutenkin. Mutta tietokoneella mä taas teen videomuokkauksen, mä leikkaan videot ja tuota, mä editoin ja sun muuta. Niin kun tämänkin videon mä teen sen editoin, että tietokoneella on paljon helpompi niitä tehdä. Sen mä teen tietokoneella, että kuvamuokkaukset mä teen tosiaankin puhelimella. Tätä Gorilla Pro, no, se on oikeasti pirun hyvä. Voi niin kun mä nyt sanon tehnyt eri kuvakulmista ottanut tuota videokuvaa, niin kokeilin tuota uusia juttuja. Nyt mä kokeilin näitä uusia juttuja ja hitto, tää Gorilla Pod on hyvä. Suosittelen oikeasti tuota ostahan Gorilla Podin, jos tykkää yhtä järkkäriä tai puhelimia tai GoPro tai millä nyt ikinä, niin tarvii ostaa niin Gorilla Pod. Gorilla Pod. Ostin kato tämmöstä kaksi notaa. Tuommoinen ja tuommoinen. Ja sitten sitä kuvausliikkeestä mä olin tilannut jo aikaisemmin, mutta nyt mä haisin, niin tämä pyöräpolarisaatio suodin. Eli katsotaanpa, aukastaanpa tuo. Tehdään tämä auki ja tuosta. Itta kun ei ole kynsiä, kun mä purruun näin.
oli mulla sen verran. Tattaradaa! Se on tässä. Tuo voi säästää. Siisti. Ja tämä, se on nuin ohut. Niin tämä makso, tai olisi maksanut oikea hinta tuota. Se hinta oli tuolla. 89 € ja 90 senttiä. Ehkä 90. Niin on ne hinnoissa, mutta tätä mä kesällä mä varsinkin tätä tarvii. Ja varmaan talvellakin, ei siinä mitään. Tämähän voi olla hyvä kulutus. Tämä näin. Naksatko tämä näin? Noin, nyt tämä voi laittaa taskuun. Taskuun saa laitettu. Tässä keksisi tänään. Tässä jotain keksisi. Mä yhtäkkiä tuli semmoinen, tiedättekö, semmoinen olo, että nyt mä oon tehdä videoja kokeiltu uutta alusta. Tämä on kyllä pirun hieno ja pirun kätevä, käytännöllinen ja hyödyllinen tämä Gorillapod 5K. Se on se Gorillapodin suuri versio ja hyväksi kuvatiimin Tomi niin toi tämän nimestä, onko se noin törkiän kolkoon kokoinen. Se on että on noita Gorillapodin suuri versio ja niin suuri ja kestävin versio, niin sanotusti. Selvä. Ei katsiin. Mä tehdään kaupan. Niin, tee sitten. Mutta olen tosi tyytyväinen. Kannattaa, jos sinä, joka katsoi ja olet niin kokkolalainen tai lähipaikkakunnalta kuin Kokkola, niin Kokkola kuvatiimi. Sinne kannattaa oikein mennä ja tutustua. Siellä voi kahvikuppeja tehdä, niin kuin, kahvikuppiin kuvia ja sun muita. Se on aivan niin kuin, Ja kannattaa oikein niitä suosiakin vielä kauppaa, kun niitä ei ole paljon. Hienan lämmitään kotona. Voi vitsi, kun mä kävelin tuosta autosta tuon välimatkan sisälle. Tuli tietysti tänne omaa kämppään, niin tuli semmoinen kuin lasten kasvo, että kun lämmin ilma. Lämmin koti. Oma koti kullan kallis. Tai kultakin kalliimpi. Vitsi. Huomenna pitää muuten huomenna pitää soittaa sitä yhdestä kämpästä, kun ootapa, miten päin tämä nyt tuo. Niin kuin tuolla päin on halpahalli ja sen takana on asuntoja ja rivitaloja, niin jos vähän vanhempi kuin tämä, niin siinä on 104, niin voisi kysyä, että onko se vapaana vielä, niin voisi muuttaa siihen. Jos mä saan sen kämpän ja pitää sitten miettiä että saanko mä asumistukea siihen ja paljon vuokra. Ei ollut kuin mun mielestä 600 € tai jotain tämmöistä, mutta siis jos mä saan asumistua ja sun muuta, niin perfecto, infecto. Joo, hei muuten. Mä en tiedä, söinkö mä tuossa video alussa, niin pojat osti toissa eilen näitä. Päivittävän hyviä. 2/3 pepper liku orike, niin kuin se tulisuus. Niin, on kyllä niitä hyviä. Ja jäi vähän autoon. Niin. Otin sen sitten. Ei ole kuva kaivannut. Niin ne varmaan kaipaa sitten. Hetkinen, mutta tuo. Astianpesu on muuten käynyt. Pitääpä tyhjentää. Tuonne. Suikat omaan paikkaan. Haurukat omaan paikkaan. Likusikat tuonne. Sakset tuohon. Julkat tuonne.
tuohon ja tuohon. Noin. Ui sen makuun. Uusi lasi. Anteeksi. Yksi tuoppi, toinen tuoppi. Näitä tuoppeja on muutama. Tummunut tuo. Tuo on vähän tummunut. Tuo on semmoinen 7 vuotta vanha. Joku puhastaa. Johohoho. Tuli. Laitan se koput kuivaan tuonne. Tuossa on tuonne. Batterilasi. Tuonne. Sitten on tuommoinen melkein jasoni tämmönen. Ostin joskus tämän. Itse asiassa tämä on silloin ostettu, kun mä täytin 30, niin mä olin tuolla Ruotsin puolella ja mä ostin tämän Ikeasta. Ikeasta ostin tämän näin. Se on semmoinen vessi. Hyvä vessi. Hetkinen. Lauta siihen. Alle. Tässä ostaa noita syviä aaltoisia lisää. Mulla ei niitä paljon oo. Ihan puhas. Puti puhdas. Kattilan kaappiin, nurkkakaappiin. Mitäs tuolla on? Nuo voi ottaa tuosta, nuo voi pois. Tuo nyt se on puhas. Noin. Otan tiskikone tyynnettä. Noin. Se oli se. Että pitäisikö sitä vähän ottaa päivätorku tai päivänokoset tai päikkärit. Tätä on se mun se Manfrotto jalusta, mikä mulla oli ennen GoPro. Gorilla Podia, niin tässä on se kunnon jalusta. Mä tykkään tosi paljon. On hyviä ovaisuuksia ja ominaisuuksia ja on käytännöllinen, että se on tuon Manfrotto. Manfrotto 190 Made in Italia. Semmosen mä voisin katsoa vaikka kännykkä. Ai että! Katsotaan, ehkä sähköpostin mä katsoin tuossa äsken. Ja Facebookissa nyt ei oo mitään. Niinku ei ikään olekaan. Joo. Mä justi laitoin tuolle onnitteluviesti. Ja vois kyllä tehdä periaatteessa joku jouluodotusvideokin tässä Laittaa vähän joulumusiikkia taustalle ja sun muuten. Tuossa aika kiva. Ai että. Tuolla nyt ei oo mitään. Niin joo, pitää tuohon. Ai että. TikTokkiinkin voisi laittaa joku video. Voisi ihan periaatteessa samaa tehdä tässä näin. Ja mun Ja munhan... Mikä?
Seuraa. Uisamperi. Tuo. No tuota ei ole. Tuo, ujoi. Täällä on monta mitä voi seurata. Tai no, se loppuu siihen aika hienosti. Jätkinen, ketä mä seuraan? Tuo. No laita tuokin. Tuo. Pyydetty. Vai että oikein pyydetty. Niin, mun Nikki on tuolla tuo TikTokissa on rokkari alaviiva 1989. Laita seurantaa. Hylkää, leikä. Taas kun sä valitat puhelin, perkoi tuota akkua. Moi. Tässä ollaan YouTube-videolla samalla tehdään. Mulla on Roden tuo Vixo vireilles tuossa noin ja tuolla on Ootapa, mäpä näytän. Tuossa on kamera, joka kuvaa koko ajan ja ajattelin tässä TikTokki samalla tehdään videon niin käteen YouTube-videota. Se menee YouTubeen muutenkin niin. Laittakaa seurantaan mun YouTube-kanava, niin saan lisää seuraajia. Pääasiassa saan lisää noita seuraajia. Että nyt mulla on 112, tässä enemmän. Mutta mitä sulle teille muuten kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. Tänään kävin kokkossa hakemassa uuden jalusta tuohon Canoniin GorillaPod 5K, mutta siitä enemmän tällä YouTube-videolla. Käykää katsomassa YouTube-video, kun mä saan sen ulos. Kiitos, moi! Sinne meni TikTok-video. YouTube-video samalla tehdään Roden tuo Vixo-videolle tuossa noin ja tulee nyt tekstit, perkule. Tällaista. Tänään. Nyt se latautuu siellä. Näkyykö sitä missään? Tuolla näkyy 61 prosenttia. Miksi mulla on muuten Bluetooth päällä? Saahan sitä ihmetellä, miksi akku kukkoo ja menee vähemmäksi. Joo, mä otan pikkuja, otetaan vähän sammutaan valoja. Noin. Ai että. Mä otan vähän noin kohdissa. Nukui sitä päikkärin. Melkein tunni. Oli helpotti kyllä olue.
Ei mä syytä niin paljon. Ai että. Voisi jotain syödä. Työrajan ota. Tuota. Syötä ja tuota. Siirtyä tuonne tietokoneen ääreen. Ja silloin oli tuota valosaa, kun mä menin silloin päikkäreille. Nyt on pian kova, nyt on kovastikin hämärtynyt. Vähän tuota verähti nuo päikkärit. Tai ei ole mikään uusi juttu. Voi voi. Se on tällaista.